erittäin suuresti pahoillaan, että rock ei ole alkanut 10 minuuttia sitten. Ymmärrän ja uskon, että jokainen ymmärtää tämän tarina sillä, että on ollut myös toisenlaista infoa, missä on lukenut, että keikka alkaa kello 19.00. Ja tämä keikka on äärettömän arvokas. Kunniaosoitus teille ja orkesterille, kaikille yhtä tärkeä. Uskon, että jokainen jaksaa ventaa. Ei ole kovin pullista ajasta kyse. Tsiikakkaa kelloa snadeen minuutteen jäljellä. Heittäkää tarinaa, muistelkaa, tunnistakaa toisenne. Tosiaan, wow. Okei, Nikunaku ja muut. 19.00 alkaa Sherwoodin ylpeys. Teddy Tigersin soittaa. Siihen asti, olkaa hyvä. Syksyllä 1977 meikäläinen meni Helsingin kulttuuritalon konserttiin, jossa esiintyi Dr. Feelgood. Sitten siellä esiintyi myös duo Veltto Virtanen ja Rekku Rekhardt esittämässä punk-profetiaa. Ja sitten koko homman aloitti bändi, jonka julisteita oli nähty jo Helsingin seudun tanssipaikalla samaisena kesänä. Eli Teddy and the Tigers. Jätkillä oli nailapaidot päällä, kaulukset pystyssä, nuoria kundeja, fredat taaksepäin kammattuna. Eräällä oli sitten Höfnerin puoliakustinen kitara, harvinaisuus siihen aikaan. Ja musiikki oli jotain aivan muuta, mitä tässä maassa juuri oli soitettu. Tosin mä olin 75-6 levyttämässä rockabillyä jo sekä Memphisissä että Orleansissa. Mutta se on toinen tarina. Mä olin täysin myyty, kun Tigers aloitti. Hetkinen. Siis täältä tulee tuttuu musa. Tuttuja rock'n'roll-klassikoita. Ei välttämättä niin paljon rockabillyä, mutta... Ja mä en voinut itseäni sitten hiiltä. Mä menin taulassa takahuoneeseen ja esittelin itseäni ja kysyin, saanko tehdä teistä johonkin musiikkilehteen artikkeliin? No pojat suostu kyllä Heimosen. Heimonen oli siellä paikalla, heillä managerinsa siis. Ja eräänä päivänä sitten kunnit tuli käymään meillä kotona Unionin kadulla. Siellä istuvat sitten soffalle ja jäivät kahvia ja syövät pullaa. Ja sitten jutettiin niitä näitä. Sitten mä työnsin vielä mukaan sitten vinon sinkkuja ja elpeilyä, että tsekatkaa tosta. Ja mä en tiedäkään sitä, että Heimonen oli salaa, että on kuvannut sen jutun, se on tullut joskus televisiosta. Joo. No sitten pojat pääsi löytämään pokolle ja Epehelinos sitten, tai joku muu, se oli luultavasti Heimonen, joka pyysi, että voisi kirjoittaa ensimmäisen LP-levyn Bappinin takakannen tekstiä, niinhän minä tein sen sitten salan nimellä Johnny Legend. Englanniksi, anteeksi. Mutta joka tapauksessa tällaista se oli silloin ihan alussa. Nyt on kulunut vuosia näistä tapahtumista. Tigers oli iso nimi silloin 70-luvun lopulla. Muistan kerran Oulussa, kussakin jälkeen oli pienet jamit tuolla sen aikuisessa rattorilupissa, niin siellä sitten soitettiin rockabillyä kahden bändin voimin. Jos sen voisin jätkellä oli vähän pitemmät fledat. Jo edes mennyt Topi Sorsakoski ja veljensä Antti Tammiletty ja Hakalan aika, siis Aimo Hakala, ei Alpo Hakala rummut, joo. Ja meillä oli hauskaa. No nyt vuosien jälkeen sitten pojat ovat koonneet uudelleen rivinsä. Heistä on kirjoitettu kirja. Nämä tekijä Janne Salmi istuu tuolla takana, annetaan Jannelle aplodeja. Ja mulla on tässä samalla ilo ja kunnia ilmoittaa, että Janne kirjoittaa mun muistelmiini kakkososan, että ruvetaan nyt näinä päivinä busaamaan. Se tulee sitten joskus vain täynnä 70 tai voisi täyttää 50 tai jotain tuollaista. Että on hyvää tekstiä edelläkin tiedossa, mutta hankikaa tuota.
Voin kertoa yhden pienen jutun. Äsken kun me oltiin tuolla, mä tultiin hakemaan, siellä on monia, kato 45 semmoinen löylykauppa, joka myy myös kirjoja, niin joku ilmeisesti kriitikko oli jo ehtinyt viedä sen kirjan sinne, se oli siellä myytävänä tämä kirja, kuitenkaan. Se on aika kova juttu, se kuulekin se meni. Okei. Mutta se on näistä järjestä, mitä mä tässä enempää vaan. Teddy and the Tigers! Do I'm free? You got the key.
teini-iässä, niin vielä tähän asiaan joutuu palaamaan, mutta mukavaa, että olette jaksaneet mennä seurata ja tulla tänne konserttiin. Toivottavasti viihdytte. Nyt katsotaan tämä tiikerin tarinaa musiikin ja kirjankin kautta tänä iltana aika huolella. Toivottavasti tosiaan viihdytte. Ja seuraavaksi biisi nimeltä Lotta Lavin, joka on tällaisen kunnin kuin Jim Vincentin käsinoma. Thank you.
Niin siinä suhteessa kyllä etuoikeutettu, että tähän prosessiin on osallistunut meidän lisäksi muitakin taitavia ihmisiä. Ja nyt haluttaisiin esitellä eräs merkittävä hebo-soittaja, hieno tuottaja, äänittäjä, ties mitä, kutsutaan lavalle tänne Olli Haavisto. Olli on tänään meidän levyprosessissa ollut sellainen merkittävä eteenpäin vielä voiman driving force, vaan kyllä erittäin kiitollisia siitä. Mutta sen lisäksi ollaan myöskin iloisia, että Olli tuotetaan tähän meidän pieneen rockabilly-osuuteen. Puhutaan rock'n'rollista, niin kaikki täällä asiantuntijat tietää, että rockabilly oli eräs juonne rock'n'rollista. Ja nyt seuraavat biisit on ehkä sinne päin viittaavia. Aloitetaan sellaisella biisillä, joka löytyi Elvis Presleyn singleltä That's Alright, That's Alright Mama. 54 Sun-yhtiölle tehty single oli B-puolella, biisi nimeltä Blue Moon of Kentucky. Ja tämä biisi oli alun perin valssi, mutta Elvis ymmärsi sen asian sitten ihan toisin. Ja loppu onkin rock'n'rollin historiaa. I was just a young
edelleen tätä tässä oli Western Fingiinkin tullahdusta ja seuraavaksi tätä olla Buddy Hollyn biisi, Rock Around the Dolby. Hyvä aika! Sitä, että minkälainen se nimi nyt olisi tälle biisille paikalla. Ja jotenkin kun meillä on näitä Tiger-biisejä jonkun verran, Tiger Love, Tiger Street, Tiger Twist, niin se jotenkin se huusi semmoista Tiger Boogie-tyyppistä biisiä, että pystyttäisiin laatikossa ja täältä se nyt sitten tulee.